Tämä on tota Kalsaripatsan video. Kalsaripatsan soittovideo, nyt taas moneen kuukausiin soitellut tässä. Tämähän on nyt se erikoispeissi. Petri Lapintien mielestään tämä maksaa vain 4 000 €. Minä olen vähän toista mieltä. Eikä sillä mun mielellä oikeastaan väliä olekaan. Joo, en ole tosiaan kauheasti tässä soitellut, mutta tämmöisessäkin bändissä minä olen keikkoja tehnyt. Tämä on muuten tämmöinen seksivideo kanssa, katsokaa, kun mä kalsarit jalassa. Niin tämä Harri Marsti, että oli kaikista kivoin jätkä, kenen kanssa olen soitellut. Sen takia, että se pisti rahat aina banks, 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 ja muutenkin se oli aika hauska heppu. Mä otan vähän voimajuomaa. Omista tuossa melkein pullo jo vetänytkin. Sitten tässähän on soittajan paras kaveri. Tää on Penismuseosta tuolta Reykjavikista. Niin tämähän pitää pistää aina tuonne punttiin tää tämmönen. Mutta hei, pitemmittä puhetta. Harri Marstio, jonka kanssa tosiaan... No 3 keikkaa, no ainakin soitin. Vain
Penismuseo, käykää siellä. Penismuseo.